Ei tää sammu, mistä menee päälle? Loppu se akku. Niin loppu jo. Mut tavallaan toi riittää, että toi saadaan siitä toi riittää. Tosin mä voin ottaa kylmälläkin. Ota vaan. Tosin siitä, niin siitä. Toi riittää siis hyvin toi. Ei, mä olin sen menon sinne seisäkkäille kuitenkin videolle. Niin on, ja tavallaan toi riittää, että tossa saa. Kun se on TikTok, niin ei sinne voi laittaa kuitenkaan kauhean pitkään. Thank you.
Vaiheessa vielä. Juu, kyllä, kyllä. Juu. Joo, ja hyvältä näyttää edelleenkin. Ja nyt tullaan tähän Koulukadun siltaan tai sen niin kuin silta Työmaan kohdalla ja itse sillan kohdalla myöskin. Ja sitten alkaakin kohta jo tämä Turun satamaraide tästä. Se onkin sitten tiukka kyllä. Ei ole tullut. Noniin. Nonne. Joo, mä kuulen tasoristeyksen hälyttävän, niin se on hyvä merkki. Ja se on nimenomaan tää aakkeen kadu. Joo, siellä on puomitta alhaalla. Se on positiivinen juttu heille. Joo, kyllä. Mun täytyy melkein siirtyä tälle toiselle puolelle, kun näkyy se opasten sit muuten. Joo, joo, kun puomit on laskeutunut, niin sit se laittaa, joo. Joo. Juu, ja 40 rajoitus tulee tässä. Ja nyt tää, joo, 35 työntö maksimi. Ja tosiaan tuolla on nyt seisopaste, mutta se tulee kohta varmaan vihreäksi. Tai ajaopasteeksi. Siellä on aja varovasti opasteet seisopasteen vieressä, niin aja varovasti, joo. Ja tää onkin jännä, että kun tää mäki on tämmönen, kun tämähän linjaus muutettiin joskus 90-luvulla, niin kun, just nimenomaan tästä kohtaa ja sillain. Joo. Kyllä. No ne. Joo. Täällä on kaikki hyvin. Nyt mennään tämän Tukholman kadun ylitteen. Ja sitten. Hyvä. No ne. Joo, ja tosiaan tuollakin on, nyt ei on vielä odota seisopasteet ja tulee silmät ihan kohta kanssa, kun soi tasoristeys vähän rupeaa hälyttämään. Ja siellä on nyt itse asiassa ajan varovasti.
On. Joo. Rata-alueella, joo. Joo, tää näyttää kaikki hyvältä ja ei mitään kummosempaa. Länsirintamalta ei mitään uutta niin sanotusti. Joo, kohtuullaan tähän ratavahtirinteeseen ja samat opasteet kuin aiemminkin. Ja sit siellä tosiaan tulee ennen Linnankatu sit se yksi opaste. Joo, ja siinä on muistaakseni suurin sallittu nopeus 20. Joo, joo. Joo, ja sit virsin se koko satama-alue, niin, se on niinku se SM20 ja alkaa siitä Linnankadun juuresta tai siitä opastimen kohdalta. Joo. Joo, näyttää, siis ei ole ketään koirankusetta eikä muitakaan raiteilla tällä hetkellä, niin syvältä näyttää se tältä usein. Kyllä täytyy sanoa, että tämä satamakin on muuttunut tosi paljon, tai tämä alue ylipäätään, että nyt kun katsoo. Joo, kyllä. Joo, ja tuolla on tosiaan ajan varovasti opasteet. Pääopasti näyttää 6 ajan varovasti, joo. Ja tasorista jos hälyttää, niin kaikki on hyvin siltä osin ja edelleen ihan niin kuin ei ole mitään esteitä tai mitään radalla kuulumatonta nyt tiellä. Tosiaan tässä tulee kohta se SM20. Joo. Joo, tuossa on SM20, tulee ihan kohta, niin saavutaan tuohon tasoristeykseen. Nyt tässä on 20. Ja edelleen kaikki auki tai tasoristeykset hälyttää ja ketään radalle kuulumattomia ei ole tuolla radalla. Niin.
Joo. Musta tuntuu, että ne kyllä lähtee lähtökohtaisesti tältä. Nyt niin kuin tällä hetkellä. Se on voinut olla eri silloin, kun Helsingin junat meni tähän asti, mutta musta tuntuu, että tää ykkönen taitaa nyt olla aika paljon käytössä. Tai siis tarkoita kakkonen nyt tässä tapauksessa. Joo, joo, näin se taisi olla. Joo, ja nyt on varmaan 50 metriä. Tai 40 oikeastaan. Voidaan vaikka tähän jättää, niin se on, eiköhän se ole ihan... Joo, no niin. Joo. Joo, nyt on joku 15 metriä. On 10. On 5. Joo, tää on hyvä. Moro. Tervetuloa Turun satamaan. Welcome to Turku Harbor. Kiitos samoin. RBS. Just näin. Jep. Vaunu numero 48, veturi numero 217, HVM eli höyryveturimatkat. Just saavuttiin tosiaan Turun satamaan laituriin raiteelle numero 2.